alkulämmöllä osiossa tänään jukurihyökkääjä Henrik Koivisto. Historiallinen liiga-avaus on tuntien päässä. Fiiliksi? No hienot on fiilikset. Kyllä tätä on tässä odoteltukin siitä lähtien melkein, kun kesällä aloitettiin reenaa. Pitkä pätkä on menty ja nyt päästään taas tosi toimiin. Muutenkin hieno tilaisuus, varmaan mökki tänään täynnä. Kyllä tässä ihan hyvä kutina on päällä koko ajan. Mitä ajatuksia toi illan vastustaja sinun viime kauden seurasi Vaasan Sport herättää? No joo, kyllähän se aina tuo vähän lisäboostia, kun seura, missä on aikaisemmin pelannut ja tuttuja pelaajia. Kyllä se aina lisää vähän sitä, lisää aina yhden potkun lisää, haluaa tehdä, rokottaa vähän, tehdä maaleja niitä vastaan. Kyllä se tuo lisäboostia. Ajatellaan Vaasan Sporttia vastustajana. Millainen peli on hyökkäjän näkökulmasta tulossa? No kyllä tänään tulee varmaan intensiivinen ottelu. Vastustaja tulee varmaan kovaa päälle, ei tule jarruttelemaan yhtään tänne Mikkeliin. Meidän pitää olla valmiina siihen. Ja niin kuin me ollaankin. Me keskitytään vaan kuitenkin omaan hommaan ja toteutetaan niitä asioita, missä me ollaan hyviä. Niin mä luulen, että tästä tulee hyvä peli meidän kannalta. Niin niitä asioita, missä olette hyviä, niin missä asioissa Jukurit on tänään hyvä? No kyllä meidän semmoinen taisteluilme ja puolustuspelaaminen on ollut harkkapeleissäkin hyvällä tasolla. Kyllä me pyritään siitä jatkaa. Ja ei unohtamatta tietenkään hyökkäyspelaamista. Me ollaan siinäkin onnistuttu ihan hyvin tuossa ja varmasti tullaan onnistumaan tänäänkin. Kiitos ja onnea matkaan. Kiitos.